Juhani Kulmala Pioneeri Groupilta terve. Olemme talotekniikkaan erikoistunut 100% suomalainen henkilöstöyritys ja meiltä saatte osaavaa ja ammattitaitoista työvoimaa Uudenmaan alueella. Poikkeamme kilpailijoistamme monin tavoin. Talostamme löytyy kokemusta henkilöstövuokrauksesta, urakoinnista ja asentamisesta. Siksi olemmekin asiakkaidemme ykkösvalinta. Esimerkiksi uudet työntekijämme haastattelee aina alan tuntevat ihmiset. Omaamme erittäin laajat verkostot tatepuolelta. Esimerkiksi tällä hetkellä meillä on yli 1200 henkilön henkilörekisteri talotekniikka-alan osaajista pelkästään Uudenmaan alueelta. Meillä on erittäin hyvä maine hakijoiden ja työntekijöiden keskuudessa, koska pidämme työntekijöistämme erityisen hyvää huolta. Meillä on muun muassa muihin henkilöstöalan yrityksiin verrattuna Suomen parhaat henkilöstöedut työntekijöillemme. Pioneeri sen takia, koska täällä saa vissuja. Olemme myös Suomen ainoa henkilöstöalan yritys, jolla on oma henkilöstörahasto, jonka kautta palkitsemme työntekijöitämme vuosittain. Työntekijämme varustamme ammattityökaluilla ja varusteilla, joka lisää myös työtyytyväisyyttä ja siten myös asiakkaamme saavat aina parasta mahdollista palvelua. Toimimme Espoosta käsin koko Uudenmaan alueella, joten kun tarvitsette työntekijöitä, niin ottakaa rohkeasti yhteyttä.